Meidän kalustoesittelyhommat jatkuu ja seuraavaksi ja meillä onkin vuorossa meidän Hepe. Kyllä. Täältä löytyy tämmönen kiuaskiviä täynnä oleva säkki. Se on sitä videokuvaajan arkea se, että pitää olla kaiken näköistä perimettä tuolla. Lähdetäänpä katsoa mitä sieltä löytyy. Kyllä. Hyvä. No niin. Lähdetäänpä tutkailemaan, että mitä täältä löytyy. Ensin tuo jalusta tuosta pois, palataan siihen hetken päästä. Otetaan tästä ensin tämä itse laukku käsittelyn alle. Lunttaan tuolta mallin, en sitä muista. Mä oon Love Pro Pro Trekker PP550AW2. Eli tämä on muistaakseni isoin näistä Pro Tracker-malleista. Tähän saa myöskin lisäosana, tulee matkassa tähän semmoinen lisäosa, mihin saa itselläni, siellä on kaapeleita, niin sillä jätin sen nyt pois. Ja tämä härpäkkeen tästä saa myös irti. Ja tästä saa tehtyä myös olkalaukku reissun päällä. Sinne nyt ei montaa putkea mahdu, mutta kameran siellä säilyttää. On läppäritaskua ja muuta. Sitten voidaan ottaa täältä niin sanotusti kovat kamat. Eli kamera, millä kuvaan. Canon R6. Erinomainen kamera. Toimii sekä tuossa stillipuolella, että myöskin videoita on kuvaillut tälle. Toki jos haluaa parempaa laatua, niin on siihen parempiakin vaihtoehtoja, mutta mulle riittää tämä laatu, mikä tässä on. Ja mullahan on semmonen, että tosiaan kun videota kuvaan paljon, tein semmoisen ratkaisun, että lähdin suosiolla vanhan mallin EF-linsseillä liikenteeseen ja olen käyttänyt videohommissa tätä Canonin VND-adapteria, eli täällä on tämä suorin täällä adapterin sisällä. Eli silloin tämä VND:n käyttö onnistuu ihan minkä tahansa linssin kanssa ja sitä on helppo siinä käyttää, sitä ei tarvitse erikseen pyöritellä minne. Sitten käydään linssit läpi. Elikkäs linsseistä sitten. Ja tosiaan, niin kuin siellä on huomattu, niin mulla on erikseen tuo VND-adapteri ja sitten mulla on tämä perusmalli, mitä on käyttänyt sitten kuvien kanssa. Niin en ostanut erikseen tuohon lasista kirkasta suorinta, koska yksinkertaisesti mulla oli tämmöinen erikseen hankittuna. Plus, että tämä taitaa olla halvempi. Löytyy laajakantti. Näkyykö siellä? Sigman 20mm 1.4 artti. Tää on kyllä mainio. Mä oon ottanut tällä semmosia dokumentaarisia kuvia tuolla reissussa ja astrokuvauksessa ihan tykkilaite. Valovoimaa riittää ja laajuutta on just passiivisesti omaan käyttöön. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Ai että. Lautalajien harrastajana pitää olla aina visu laukussa. Tämä on tämä Canonin 8-15 mm F4L. Eli tämä on tämä zoomattava, eli 8 mm ottaa täysin pyöreän kuvan ja 15 mm ottaa sitten kuvan, joka täyttää koko täyden kennoala. Erinomainen laite. Sitten löytyy vähän potrettipuolta ja tämmöistä yleis. Eli 50 mm EF 1.2. Ei tosiaan ole ehkä se, niin kuin, jos halutaan terävintä mahdollisinta lasia, mutta fiilistä on sen eestä. Semmoinen tietynlainen luonne tässä tekee ikään kuin maalauksellisia kuvia. Sitten löytyy mulla testissä ollut nyt viikon verran tämä Canonin makro. Ja tulen tämän kyllä ostamaan.
matkustamaan itselleni. Sen verran on kyllä niinku hauska tuolla tonkia kaikkea pientä. Itse asiassa voisi myös videohommissa käyttää tätä, kuvailla kaikenlaista häröjä väliklippiä. Sitten on tietysti lumilauta hommia paljon kuvailu, niin pitää olla niin sanottu moneymaker. Eli 70-200 millinen. Tämä taitaa olla ykkösversio ja tässä ei ole edes kuvauvakaaja, mutta videohommissa, kun sitä pääsääntöisesti on käyttänyt ja kuvissakin, mitä nyt lautakuvia ottaa, niin suljinaika pitää olla niin nopea, että ei ole tarvinnut toistaiseksi. Ehkä joskus päivitän tämän sitten uudempaan versioon, jos näen sen tarpeelliseksi. Katsotaanpa sitten, on tätä lisää kilkettä. Röden NTG. Tämä on ollut hyvä. Tätä voi käyttää myös tietokoneen kanssa USB-C:llä ja tallentaa myös tarvittaessa sillä lailla, että toinen raita on -15 desibeliä matalempi. Jos tulee jotain yllätystilanteita, niin silloin varalla aina toinen raita. Ja sitten on kaikki nuo peruslimitterit sun muut säädöt. Ja tässä on mukava tämä gaini on tässä päädyssä. Tästä on helppo tätä niin kuin säädellä myös lennosta vaikka kesken klipin. Sitten oikeastaan mennäänpä tänne osastolle nyt. Täältä löytyy meikäläisen kimpaali, mikä on Webil S. Ykkösversio. Suurin syy, miksi hankin tämä kyseinen malli, on se, että tämä menee huomattavasti pienempään tilaan monet muut yksilöt. Eli tämä tulee sitten otettua mukaan. Tämän kanssa olen hyppinyt sitten lumilaan kanssa hyppyreistä perässä kuvannut samalla. Ja tähän on saanut jopa tämän setin. Tämän Sigman suhteellisen painavan 20 millisen adapterin kanssa. Mutta siinä piti käyttää vähän luovuutta ja häkkiä, että sen sai tasapainotettua tähän, mutta voimasta ei jää kiinni. Lukot päin. Sitten toinen, mikä on videokuvauksessa tärkeä, eli jalusta. Täältä meiltä löytyy Manfrotto 190X. Jossa on sitten tämä MVH500 AH-videopää. Tämä on oikeastaan ei ole mitään moitteita löytyy, toimii minun käyttöön täydellisesti. Täältä saadaan löysättyä, niin saadaan tuo kuulapää niin kuin vapautettua tästä, eli saadaan tasapainotettua tuo itse videopää sitten tuohon. Helpottaa huomattavasti käyttöä tuolla rinteessä. Pikkusen löytyy myös vastusta tästä. Tämä palauttaa. Toimii täydellisesti tuo oman setupin kanssa, että se nyt ei ole mikään painavin, niin se on juurikin sopivasti vastusta siihen. Elusta löytyy myös Manfrotto kuulapää. Tässä ei ole mallinimeä lukeakaan. Mutta tämmönen suhteellisen pieni kokoinen. Menee myös tämän peilittömän kanssa aivan täysin. Täältä löytyy sitten toinen mikkisetti. Eli käs. Sennheiser AVX tässä lukee. Eli tämä on langaton tämmönen mikkisetti. Eli tuossa on vastaanotin ja tuossa on lähetin. Ja tuossa on sitten nappimikki. Tätä en ole itse asiassa harmittavan vähän vielä toistaiseksi päässyt käyttämään, mutta aion käyttää sitä sillä lailla, että mikitän vaikkapa laskia minun tapauksessa monesti. Voidaan mikittää laskia ja sitten saadaan äänet todella läheltä siitä toimintaa. Eli kuuluu kaikki ähinät ja muut siinä, kantin käyttö ja muut. Sitten mulla on tämmönen yksi pieni kuvausvalo, mitä mä käytän aina kun häröillään tuolla. Otetaan vähän taidekuvia sun muita. Elikkä Kodox R1
tämmönen jääkiekon kokoinen. On magneetit pohjassa ja reagoi ääneen. On myös keikkavalona toiminut meille. Ollaan soitettu keikkaa, laitettu vilkkumaan. Tähän ostin sitten tämä AKR1 lisäpaketti, eli täällä on kaikenlaista hajotinta ja punaa ja kennoa ja ladoovia ja värikalvoja ja kaikkea tuommoista. Värikalvoja toki tämä ei tarvitse, koska tässä on värisääty itsessä. Sitten on kaiken näköistä virta-adapteria ja JJC:n putsaussetti pitää aina olla matkassa. Jos täällä mitään ei. Sitten on laturia. Laturia akkuja varalta, varaa muistikortti. Ja sitten yksi, mikä on maailmalla toiminut mainiosti, on ollut tämmöinen aurinkosuoja, smalriki. Tämä ei ollut tarkoitettu tosiaankaan tuohon R6, mutta siihen se vaan passasi. Auttaa hyvin, kun tuolla Alpeilla pyörinyt muun muassa, niin siellä on niin pirun kirkasta, että siellä ei ole mitään näytöstä. Siinäpä nämä taitaa olla kaikki. Näin tällä kertaa. Mä oon tässä esittänyt kaikille muillekin kysymyksiä, että jos sä jotakin haluaisit nyt päivittää kalustoa, niin mikä olisi sitten... Unohdatte sen makrosen, sä olit jo käytännössä ostanut itsellesi, mutta kyllä, jos olisi joku muu semmoinen valo tai objektiivi tai jotain muuta, niin mitä sä haluaisit seuraavaksi ehkä kalustoon lisätä? No tietysti, jos rahaa olisi yllin kylli. Sitähän niin... on tässä tapauksessa. No niin. Voisi tietysti olla kaikki RF suoraan kiinnitteisiä, että menisi suoraan tuohon ilman adapteriin. Olisi se kiva, että olisi pienempiä ja vähän kevyempiä, mutta nämä on ollut niin paljon edullisempia. Että mutta varmaan mä luulen, että me tähän on kyllä kaivannut välillä tähän 70-200 sen sitä kuvanvakaajaa niin kuin valokuvauskäytössä sen takia, että meinaa olla vähän, kun kädet tärrää, niin hankalaa se sommittelu, että sen puolesta ei se niinkään kuva ole muuten vaikuttanut, mutta se voisi olla semmoinen. Muuten oikein tyytyväinen. Sitten kun sulla on nyt hirveän paljon kokemusta tuossa, että sulla on toi EFRF-adapteri ollut nyt R6 kanssa ja on kaikki EF-optiikkaa, niin kuitenkin tietäen, että olet kuvannut aika paljon videoita ja näkyy kaikenlaista snoukkaruutua sun muuta, niin ilmeisesti nämä toimii niin hyvin, että sulla ei hirveästi tule ikävä tavalla, että ne olisi natiivisti RF-painotettiin. Ei, en ole itse missään vaiheessa ajatellutkaan, että olisi tarve, koska ne toimii niin hyvin. Mahtava homma, kiitoksia Heppe, ja katsotaan, että kenen setti tulee vielä seuraavaksi vai tuleeko vielä joltakin täältä tähän. Kiitos.